Parhaillaan täällä Safrina ja me ollaan tässä Bestbodyn toimistossa Malmin kartanossa ja vihdoinkin meillä on täällä voittaja Saara. Tadaa! Meillä on ihan mahtava meininki täällä ja Saara pääsi Kouvolasta tänne asti, että otetaan hänen kanssaan kuvia, jutellaan ja näin poispäin. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää! Mikä on fiilis? No, hyvä. Jep, kerro itsestäsi vähän Saara, että niinku katsojat ja kaikki fanit tietää Elikkä Saara Kouvolasta, 30-vuotias yrittäjä, tatuointialalla. Wow. Mä varasin jo aikaa valmiiksi Ja no lyhykäisyydessä aika pitkälti siinä, että töitä ja treeniä ja töitä ja treeniä. Töitä ja treeniä, aivan. Kerro, minkälainen urheilutausta sulla on ollut alun perin? No nuorempaan mulla on ollut teini-ikäisenä tennistä ja karatea ja tällaista, mutta nyt sanotaan aikuisiällä sitten niin kuin viimeiseen 10 vuoteen, niin ei varmaan niin kuin juuri mitään. Et ihan jotain koirien kanssa urheilua, lenkkeilyä, että ei. Aika pitkälti siinä on ollut niin kuin alun perin ennen nyt sitten. Aivan. Päästiin uudelleen vauhtiin. Aivan. Karate. Minkä ikäinen sä olet? 15. Mä tiesin, että hän on kova niin. Ja otetaan joku massille. Otetaan vaan. Miten sä tutustuit tähän Rock Hard Challengeen? Mitä sai sut niinku ilmoittautumaan Rock Hard Challengeen? No kaikkihan lähti ihan siitä, että viime kesänä haastoin itseni tällaiseen extreme juoksuun ilman mitään harrastusta ja kuntoa ja ei mitään ja se suoritettiin ja ajalla 1:26 muistaakseni 10 kilometriä. Wow. Ja siitä se tavallaan jäi päälle. Aivan. Et jotenkin tuli, että mahtuisiko se sitten vielä se liikunta mukaan tohon arkeen ja kyllä se sinne ujutettiin ja näin sitten tuon sen ilmoituksen lehdestä, tämän kilpailuilmoituksen ja mietin, että olisiko tämä nyt sit mulle se motivaation lähde saada itseään niskasta kiinni. Eli pääsääntöisesti lähdin haastamaan itseäni ja sain siitä hyvän motivaattorin. Aika hyvä motivaatio. Joo, nyt on päässyt tähän kuntoon. Viedään sut valovallekin, kun se on siinä. Okei, miten sun ruokavalio on muuttunut, miten se oli ennen ja miten se on muuttunut Rock Hard Challengen aikana? No ennen yrittäjän arki, kahvia ja pullaa silloin kun joutaa. Elikkä ruokavalio, se oli yksi syy myös lähteä haastamaan itseäni tietyllä tavalla muuttumaan ja järjestää sitä elämää vähän uudestaan. Elikkä tosi epäsäännöllistä, tosi einesmäistä. Perusarki. Perusarkia, sellaista mitä nopeasti saa, kun mukamas ei ole aikaa laittaa ruokaa. Mutta kyllä siihen on aikaa. Aivan. No sehän vaatii paljon itsekuria. Ja nythän sitten se muuttuu niin, että säännölliseksi ja puhtaaksi aika pitkälti. Aivan. Kerro vähän, mitä lisäravinteita sä oot käyttänyt ja miten se on muuttunut Rock Hard Challengen aikana? Elikkä aikaisemmin ei oikeastaan lisäravinteita ei ole ollut, eli tämähän onkin mulle ihan uusi juttu nyt, mihin on kelkkaan lähdetty mukaan. Ja nyt sitten kilpailun myötä tietenkin katsottiin, että on omegat kunnossa ja rasvahapot ja vitamiinit ja sitten tietenkin treenin kanssa, kun tuli sitten toi kuntosaliharjoittelu tuohon mukaan, niin sitten tuli toi L-karnitiini ja sitten BCAA. Ja sitten välistä tietenkin maailman paras tuote, huippu, koska on ihan hirveä kookosfani. Kaikki mun kaverit tietää, kuinka paljon mä tykkään kookoksesta. Niin se on täällä. Tai siis se ei oo täällä. Se on täällä. Se on kookos. Meni ihan sekaisin. Kookos. Ja täällä on toinen kookos. Elikkä kaikki muut kookoksen ystävät on kookosta. Joo, hei. Naiset tykkää. Yes, elikkä se on mun heikkous toi kookos. Mut sitäkin saa myös tässä muodossa. Joo, pussimuodossa ja kurssimuodossa. Mitä muuta sä oot käyttänyt kuin proteiinia? Elikkä tässä on justiinsa esimerkiksi yksi esimerkki on tää BCAA, mikä mulla on sitten treenin mukana, ja sitten on L-glutamiini. Aivan, hyvä. Ja kerro vähän sun treeneistä, että kuinka paljon sä treenaat nyt viikossa ja minkälaisia treenejä sulla?
Elikkä no päivähän mun lähtee siitä, että auton laitoin narikkaa tammikuussa, eli puolituntinen työmatka menee kävellen pyörällä. Elikkä näin mulle tulee se aerobinen tavallaan sitten niin, työmatkoista. Että se on silleen kiva, kun pitkää työpäivää tekee kuitenkin. Ja saliohjelma tällä hetkellä käyn 4 kertaa viikossa. Se on sitten jaettu tietenkin osiin. Ja aika vähän erikseen sitten kardiotreeniä ja muuta, että sitten tulee koiran kanssa lenkkeilyä ja sitten ne työmatkat. Eli neuvo, hommatkaa koira. Hommatkaa koira. Kävelkää töihin. Eli hyötyliikunnalla pystyy oikeasti tehdä paljon tulosta myös. Eli jättää sen auton narikkaan. Kuunnelkaa Bestboardin tyttöjä, pääsette hyvään tulokseen. Miten sä aiot jatkaa sitten, mitä sä aiot tehdä jatkossa? Elikkä siis hommahan jatkuu niin sanotusti, että paluutahan sinne vanhaan Eines-elämään ei ole. Et sehän on niinku jo nähty jo kuukausia sitten, että siis todellakin toi muutos, mikä mun kohdalla on ollut, kun ihan nollasta ja tuipi tuntemattomasta niin kun lähti, niin olo on fyysisesti ja henkisesti niin hyvä, parempi kuin koskaan, niin miksi siitä luopumaan. Aivan. Ja tietenkin huomaa, että on harrastusjuttu, missä voi kehittyä, niin miksi ei, koska haasteethan on mahtavia ja on aina lisää tavoitetta ja tehtävää ja voida hyvin, että se on mä oon huomannut nyt mulle hirveän tärkeää. Aivan. Eli jos te haluatte nähdä Saaran, jutella Saaran kanssa, me ollaan muuten Fitness Exposta. Jes, mahtavaa. Minkälaista neuvoa sä haluat antaa katsojille, faneille, ihmisille neuvoja? Haastakaa itsenne, se asennetta, peliä, tahdon voimaa ja siitä. Ja koukosprotku. Bestboardin koukosprotku. Mutta että siis sanotaan, että pienilläkin muutoksilla kun lähtee, niin ne on suuria. Et vaikka just jättää ihan siitä, että vaihtaa sen pullan, missä niitä on. Hyvä. Pullan tuohon ja sitten autonarikkaa. Ja siitä sitten vaikka pikkuhiljaa. Jes, mahtavaa. Kiitos Saara, on ihanaa saada sut Bestboardin tiiviin. Jee, nyt ja ei mitään, hyvää jatkoa sulla ja ollaan tästä Facebookissa saa juteltu meidän kanssa. Siellä ollaan. Ciao!